Se ottaa, joo. Se ottaa. On se tuo. On se varmaan. Me pitää nyt pitää käyttää niinku auto ammattitoimittajat, kyllä sä tiedät. Moi. Sä laitoit meille faksia. Kyllä. Laitoitko? Okei. Okay. Sä laitoit lokakuussa meille faksia. Ja te tuutte nyt. No mutta tullaan nyt, tajuatko? Okei, okay, aja vaan mihin vaan haluat ajaa. No ei mulla niitä ole, sä oot meidän kortonkin vastaan. Nyt kun Tomi on lomalla, niin sä oot meidän kortonkin vastaan. Kyllähän se on sulla tiedossa. No siksi se Tomi on isyyslomalla, kun se ei hoita niitä. No se on totta kyllä, mutta se nyt meidän pitää nyt. Okei. Okay. Anteeksi, rouva, onko teillä kumeja? Kyllä. Tarkoitan. Kyllä. No niin, tää on määrätietä. Niin, täällä on kuitenkin oikeasti jaurallista arvoa. Mieti nyt, moniko toimittaja saa tämmösen, niin kuin, että päästään livenä pylsimään. Täh? Aivan varmasti päästään livenä pylsimään. Ei sitä kuvata, ei todellakaan. Ensimmäistä kertaa. No eihän se ole, ollaanhan me harjoiteltu keskenään. Ei se ole teknisesti ottaen ensimmäinen kerta ollenkaan. No on tästä puhuttu. No on tästä puhuttu ja ollaan pantu ja nyt se rupeaa tapahtumaan. Ja oikeasti tällä me noustaan. Kato, kun se on ehkä meillä ollut toimittajat, on niin hirveitä panomiehiä. Lukikohan herrat nyt ihan sen koko kirjeen läpi, mitä mä lähetin? Joo. Me kohta laitetaan meidän jutut sinne sun skuuppiin ja tällä lailla. Tää on mies ja nainen kohtaa yössä ja siinä on kaveri vieressä tsemppaamassa. Näitähän sattuu. Tämmöstä journalismiahan tää on. Niin, journalismia nimenomaan. Karvas paku jää kyllä, jos tää ei onnistu. Ei käy, kun et mene sinne persereijän puolelle, niin ei varmasti jää karvas maku. Saattaa tota, niin, tikki hommia joutua sitten, että sulla on toivottavasti siinä niin kuin ambulanssin numerot ja kaikki tämmöiset sitten, että tota. Meneekö ihan nyt tuohon pihalle juttelemaan tästä asiasta ja katsotaan? Niin, hyvähän sun puheesta. Tuo raikista ilmaa. Jo. Niin, näin vaan. Hei kaikki Radio Mombasan kuuntelijat, me ollaan nyt täällä tosi ison skuupin lähteellä. Me ollaan täällä Hamarilla Ylivieskassa ja täällä matkaliput liehuu ja tällä lailla, niin nyt tässä sitten tämä meillä on täällä vieras. Saatiin tänne. Ei. Ja hei, kohta vaan. Muuten alkaa jännätetut täällä. Me ollaan aika varmoja siitä, että joulukinkku on tänä vuonna tosi hyvin sinappihuntu siihen laitellaan. Valitettavasti asia nyt ihan noin valosaa oo. Tiedät varmaan missä me ollaan. Joo. Näyttääkö tutulta? Joo, siis täällähän me ollaan pyöritty niinku kutakuinkin aina. Tää on Tamari. Niin, no. Siis se tässä nyt ehkä on vähän ongelma, että nämä jutut toistuu vuodesta toiseen ja no, ja sillä paitsi, niin kuin, jos tämä nyt ei mihinkään panohommiin ole menossa, niin tiedätkö, että meillä on tuossa Mika Myllylän haastattelu tulossa ihan just. Väh? Paskanmarin, mihin se olisi kuollut mukaan? Uutisista. Mitä vittu, mun on pakko kyllä melkein soittaa Spedeelle ja tota, niin, kysyä, että onko no, se kuullut. Siitä puhumattakaan. Spedeekin kuollut. Kyllä. Älä nyt vittu, mä en väitä, että Spedee kuollut. No, Karitapio tietää ainakin. No se tietää kyllä. Mut siis... Ei saa yhteyttä. Miten niin ei saa Karitapio yhteyttä? Ei vittu. Ei mene kyllä taidettu pillua saa. Onko asia näin? Mut sä tiedät. Mistä tässä on kysymys? Kyllä. Jatketaanko matkaa? Ehkä kaikki selviää tässä. No on, tässä on hirveästi vaihtoehto, no kun se Myllylä haastattelee, siis onko se kuollut? Mitä me ollaan lukion pihalla? Ylivieskan lukion pihalla. Siistiä. Ei, siitä siis miettii, että niinku, jännä, siis siitä on joku vuosi. Tuntuu, että siitä olisi paljon kauemmin, kuin me täältä päästiin. Nyt ollaan lähetyksessä. Nyt! Hei kaikki! Radio. Olemme täällä. Turpakin. Olemme täällä. Hei kaikki! Olemme. Jännitetään saa. Miten sua jännittää? Hei kaikki radion ja Mombasan katselijat, kuuntelijat siellä. Me olemme nyt lähteneet tänne Scoopin metsästysmatkalle hänen kanssaan. Hei. Ja hän on meille kertova. Hän paljasti meille jo nyt, että suuri joukko suomalaisia taiteilijoita on menehtynyt. Ilmeisesti tieto on pidetty piilossa, jotta näin joulualla, joulun keskellä ei tulisi tämmöistä julkista paniikkia. Ja me olemme nyt ilmeisesti tiedon alkulähteillä. Saamme kohta kuulla jotain mullistavaa. Tule sieltä nyt. Nyt keskityt! Eli voitko kertoa nyt
mitä muita mielenkiintoisia tapahtumia tässä on nyt vuoden 2005? Sulla on selvästi joku tietolähde. No, kuten tässä nyt huomaatte, ollaan lukion pihalla, niin meillä on varmaan lähimuistossa, että milloin täällä ollaan oltu. Siis, mitä se on 7 kuukautta täällä taas. Joo. Silloin valkolakkina täällä pyörittiin. Ja... Se oli kyllä hienoa. Että... Ikävä kyllä se aika on siitä nyt kyllä mennyt vähän kauemmas. Et se on se. Kuitenkin ollaan sinne 2011 vuodessa. Että... Mutta siis tämä paikka on ihan samanlainen kuin... Siis eihän täällä ole mikään Ylivieskassa muuttunut. Siis tämä on... Tämä on 2005, kato ympärille. Siis ei se tarvitse parempaa todistetta siitä. Siis... Tässä nyt kävi näin sitten, että... Uutisankka ei voi mitään. Just, joo. No, mut... Näitä on välillä. Kai sä uskot sen? No en. 2011. Mä ottaa myllylään koko ajan yhtä veisi vastaan. No se on kyllä kieltämättä outoa. Oh, niin ja mä Kari Tapi. Karilla. Karilla itessä menee niin kuin, että se ei mene vastaan. Ja mä sanon, numero ei ole käytössä. Mutta siis tämä on joku, siis joku tämmöinen, että tämä haluaa julkisuutta. Se käyttää meitä siihen. Et se yrittää väittää, että me ollaan niinku 6 vuotta tässä. niin. Jos nyt oletetaan hetkeksi, että tämä on totta, mitä sä sanoit. Hetkinen, ei ole, okei. Tämä on hyvä kysymys. Montako kertaa Suomi on voittanut euroviisut? Kyllähän se nyt on. Kerran. No niin, nimenomaan. Kato nyt. Niin. Vittu, onko voittanut Suomen euroviisut? Ei, on varmaan Lordi voittanut ei. Vielä ne. Joo, se ei. Niin sinne kävi. Kyllä. Niin sinä itse asiassa. Niin sinä. Kyllä. Kertaa Suomi on voittanut jääkiekon maailmanmestaruuden. Niin. Niin sun. 2 kertaa. Nimenomaan, vittu ihan paska puhetta näin. 95. Oh, never forget. Niin. Never forget 95. Kyllä. Et näin niinku nää sun jutut ollenkaan niinku meen läpi. Siis, mä ihan ollaan niinku silleen, tässä oli hirveä potentiaali ja näin, mutta suoraan sanottuna sä oot vaan vienyt meiltä ihan helvetisti aikaa, joten jos sä voisit antaa sun puhelimen, että me soitetaan tästä vaikka taksi tai jotakin, niin me päästään helvettiin. Niin. Siis anna puhelin meille. Niin, siis sillä voi ihan soittaa. Tällä taskulaskulla. Juntti. Sä osaat käyttää, kaikkia tekniikkaa. Miten sä et osaa käyttää tuota? Vedä alas. Vedä alas. Huomaatko sä yhden asian? Niin. Toi nainen osaa käyttää tätä teknistä laitetta paremmin no, kuin niin, me. No niin, ei oo ikinä nainen päin. Nimenomaan. Vedä. Puhelin, siinä lukee puhelin. No mut, miksi sä oot täällä? Sinä joka ajat tätä autoa, miksi hitossa sä oot? Mut on varmaan nyt lähetetty kertomaan teille, että jonkun asian... Kuka lähetti? Mistä sait tiedon tulla tänne? Mä vaan tulin. Joulu lähesty. Joku portaali heitti mut tänne kertoo teille, että te ette on mennyt nyt mihinkään. Mut ei se voi pitää paikkaa, jos mietit, että kun meidän kaverit tekee ihan samoja juttuja kuin vuonna... Tajuuks, koko kunta on aivan pysähtynyt 2005 vuotta. Nyt olisi kysymys siinä. Mistä ei aika voi pysähtyä missään yksittäisellä sektorilla. Se on ihan täysin mahdotonta. Se on suhteellisuusteoria. Kato, jäähallikin on tasan samanlainen kuin vuonna 2005. Kyllä, täällä samat tyypit pyörii. Kaikki on niin, kato nyt. Ei se ole muuttunut mihinkään. Se remmi tiukat. Minäkö se käyn kysymässä? Ei luuleko, minä uskon. Mutta jos pääset penetraation ton kanssa, niin... Mä avaan vaan ikkunan tässä. Hei! Tyyppi hei! Kaveri siellä! Moi! Mikä vuosi nyt on? 2011! Mistä tuotta kotoisin? Oletteko te ylivieskalaisia? Oletteko te ylivieskalaisia? Ette ole ylivieskalaisia. Voi vittu. Okei, okay, kiitos. No, ne ei ole ylivieskasta ja ne on vittu, ne sanoit vuosi 2011. Tajuatko sä mitä se tarkoittaa? Taju. Mutta onko tää silti todellista? Tää on jotain suurta pilaa. Suurta pilaa? Tunsitko sä noita tyyppejä tossa? Mistä hitosta noissa on sanonut meille? Eihän kukaan tiedä, ketä me ollaan, kun kukaan ei kuuntele näitä meidän vitun lähetyksiä. No kuka hän? En minä tiedä, mutta se sanoo samaa ja se on Ylivieskan ulkopuolelta. Älä nyt perkele taas hyperventilo. Toi on hirveän näköistä ja kuulosta. Tulee kauheita piikkejä sinne niinku lähetykseen. Me ollaan nyt suorassa lähetyksessä. Ei tässä nyt enää pysty keskittymään mikään lähetykseen. Nyt keskityt lähetykseen.
Eli me ollaan nyt saatu tietää, että muka tämä meidän kotipaikka on jämähtynyt vuoteen 2005. Näytä meille todiste, että Ylivieska on pysähtynyt. Näytä joku semmoinen, että me voidaan olla ihan varmoja siitä, että sä puhut totta. No, sit meidän täytyy poistua kyllä Ylivieskasta. Joo, se käy. Ei meillä ole tässä mitään. Meillä on, mitä meillä on? 5 tuntia lähetystä vielä. Me ollaan... Missä me ollaan? Alavieskassa. Ei ole muuten siis... No silloin käytiin Kalajoella, kun oli YO-juhlat. Joo, silloin niin, on viimeksi käytetään. Käympä tuossa Essola-hakkeen, tota niin... Tätä kauan. Se Essola. Pitäks vielä Essolle me? Epä siis tää. Tää varmaan näyttää tutulta. Näyttää tää rakennus tutulta, mut... Vittu, tämähän on ST1. ST1, niin se koska? Milloin tää on muuttunut? Siis tiiäks sä? En tiedä tarkkaa ajankohtaa, mutta kyllä siitäkin on hyvä tovi. Arvon toimittajat, se on nyt vaan uskottava. Tää on ST1. Siis 6 vuotta. Tyhjän toimitusta. Älä nyt vittu siihen toimittajuuteen keskity. Ei sen se nyt on... Greik. Onks kaikki ylivieskalaiset, jotka on jäänyt sinne, niin... Onks niillä kaikilla tää sama tilanne? Kyllä se vähän siltä nyt vaikuttais. Koska mä en tiedä itse, mitä meidän pitää tehdä. Sano nyt. Ei, kun me ruvetaan tekemään se. Me ollaan vittu liian kauan istuttu ja puhuttu siitä, mitä pitäisi tehdä. Me ollaan istuttu perseellämme ja haettu paskaa. Joo, kyllä. Kyllä. Mä en tiedä tasan tarkkaan, mitä meidän pitää tehdä. Pysykää siellä. Tässä tulee vuosisadan radio, televisio juttu. Me käydään ensin yhdellä varastolla ja... Takaisin Ylivieskaan. Kuvaan sitä saatana ST1, mitä tarvitsee tulla enää. Siinä se on. Kato, sittenkin on oikein. Luuletko, että tää on ihan ainut oikea ratkaisu? Ja mä luulen. Tää on vaikka ihan... tää on joulun alussa aikaa ja... Niin, kyllä tää nyt pahalta tuntuu, mutta... Sait sä sen sinne? Tässä on kyllä kamera, mut mitäpä se haittaa kohta. Ei täällä muita kyllä näy. Ajankohta on muuten ihan täydellinen. Mitä seuraavassa putti? Kirjasto. Ota lippumatka. Onko se auto vielä tässä? Mennään tuohon torille. Torille. Mistä olisimme voineet tietää? No ehkä siitä, että... Kun me nyt ollaan ensinnäkin jumitettu Vesa Keskisessä, Dänissä, Mika Myllylässä, näissä samoissa hahmoissa vuositolku. Ikinä ei ole niin kuin mietitty, että ehkä ne ei enää ole niin tärkeitä ja relevantteja. Ne on ja aina tukipila. Ei ole. Siis just se pitää oikeasti saada pois sun päästä toi. Ne ei ole läheskään niin tärkeitä kuin me ollaan mietitty. Tiedä, näkyykö sinne kotivastaanottamiin mitään, mutta... PP Jupiter tekee nyt jotain sellaista, mitä hän ei olisi ikinä uskonut aamulla tekevänsä. Tai aamulla uskonut, että tulee tämän päivän aikana tekemään. Kainalot hikoavat. Kyllä siellä on, mutta tuolla porukka on jotakin tyyppejä, jotka se nyt näkee. Tätä tuntuu hyvältä. Tehdään oikeasti jotakin. Voidaan lähteä kohti viimeistä paikkaa. Uhmariin. Tervetuloa Radio Mombasan aalloille. Kenties viimeisiä kertoja. Tehdään jotakin. Useisiin vuosiin pitkästä aikaa. Tehdään jotakin. Hirvittääkö? Ei siinä mitään muuta kuin vedetään syvää henkeä ja puhdistetaan alapäin. Niin. Nimenomaan. Hyvät Radio Mombasan katselijat ja kuuntelijat. Viimeisen tunnin aikana meille on selvinnyt, että kaikki, mitä viimeisen... Se nyt voi olla räkimättä oikeesti. Tajuatko sen, minkälainen hetki tää on? Tää on meidän... Meillä on selvinnyt tässä viimeisen tunnin aikana, että kaikki viimeisen 6 vuoden aikana on valetta ja
olemattomuutta, joten me ollaan pysähdytty. Etenkin tämä mies. Mutta myös minä. Ja hän tuli meille kertomaan, miten asiat ovat. Me tehdään nyt se lopullinen muutos. Ja me pyyhitään Ylivieska pois, jotta asiat voisivat joskus mennä eteenpäin. Sinilevä. Kaiva se detonaattori esiin. Detonaattori on esille. Paina detonaattoria. Hyvästi ja näkemiin. Hyvästi ja näkemiin.